Moi! Mä oon Anne Ramse-Buulta. Tervetuloa Siltamäkeen Palomäen rinteelle. Kuten nimikin kertoo, me ollaan rinteen huipulla ja mulla on ilo ja kunnia esitellä teille Uudenkarheen omakotitalo. Tervetuloa tutustumaan! Siltamäkihän on varsinainen urheilijoiden ja ulkoilijoiden paratiisi. Ihan naapurista löytyy Siltamäen liikuntapuisto, frisbeegolfrata, padelkentät, luisteluradat ja ulkokuntosali. Upeiden ulkoilumaastojen lisäksi lähialueelta löytyy todella kattavat palvelut niin Flamingossa, Tammistossa kuin Jummossakin. Keittiössä on tarpeeksi kaappia laskutilaa, boran tasoon nimellä liesituuletin ja täysimittaiset jääkaappia pakastin. Tosiaan kun talo sijaitsee rinteen päällä, niin varsinkin yläkerran makuuhuoneen maisemat puhuvat puolestaan. Tämä talo on tosiaan juuri valmistunut, eli muuttamaan pääset heti. Soita mulle, niin lähdetään paikan päälle tutustumaan. Kiitos kun katsoit.